Maapallolla on sydämen syke hiljainen rytmi, tuulen ja auringon valon. Olemme olleet irti toisistamme aivan liian kauan. Drill, baby, drill. Luonnosta, toisistamme. Mitä jos kotisi voisi palata tähän rytmiin? Uudet teknologiat johdattavat meidät takaisin elämään tuulen kanssa, tanssimaan auringon valossa, energian, joka ei ole vain puhdasta, vaan myös ilmaista. 4 vuotta sitten meillä oli visio. Nykyään yli 100 000 kotia saa sähköä maapallon rytmistä. Rakennamme yhdessä tulevaisuutta, jossa energiaa ei omisteta, vaan jaetaan. Kaikille ja forever. The earth has a heartbeat. Oletko valmis virittäytymään?